Tänään varmaan valehtelematta yksi elämäni tärkeimmistä päivistä. Tämä varten niin oikeasti on treenattu kustan koko elämä. Että tää on nyt niin kuin, tähän se kaikki kulminoituu nyt. Tänään en anta yhtään saumaa sitten. Se on tärkeintä, kun täällä ajetaan Oulun keskustassa, niin on niin kuin se hit the three pointer. Tuolla ajakulma vähän hämää nyt, se oikeastaan aika iso. Että. Joo, eli mikä mun voittostrategia on, niin se on rehellinen carb loading. Ja niillä on sellainen strategia, että se teippas tuo jalaa. Se esittää loukkaantunutta, että se voi perustella, että se häviää. Että. En muskut sä niinku sun alakuljakaan huono. No ihan oikeasti kramppi. Tänään varmaan valehtelematta yksi elämäni tärkeimmistä päivistä. Tää varten niin oikeasti on nyt treenattu oikeastaan koko elämä. Että tää on nyt niin kuin, tähän se kaikki kulminoituu nyt, että tänään en ota yhtään saumaa sitten. Mä oon herännyt aikaisin aamulla, mä oon tankannut hyvin. Mä oon henkisesti valmistautunut viikon tähän jo. Mä oon käynyt tän suorituksen mielessä läpi monta kertaa. Mä oon niin valmis kuin mä voin olla valmis. Sä lähdet saa matkalla kärkkäiselle, koska mä heitän mitään sattumaan varaani. Yksi mun strategiaan tähän hommaan on ollut se, että mä otan liikaa kofeiinia. Totta kai kaksin kappaleen vähän bängiä piti käydä hakkeen, niin homma ei ainakaan siitä kiinni. Mä hyvänä velinä annan tietenkin veljille toisen näistä, mutta mä en varmasti anna. Ei kyllä mä annan. Kofeiinin puutteesta tää homma, että nyt on niinku kaikki viimeisen päälle optimoitu tässä hommassa, että matka jatkuu, kohta ollaan perillä. Niin, tässä ollaan matkalla nyt Jonin kanssa Raatistadionille. Tarkoitus on ottaa saametrin juoksuskapaa ja katsoa kumpi on se mies. Mies tässä lajissa, että läku tieto, mihin hän saa? Ei saa kääntyä tuonne. Ei saa mennä suoraankaan. Vitsi. Käännytä tuonne oikealle. Tuo yksi suuntainen tuo katu tuli. On tää aika kuuma auto. Oh. Tai ajatako tässä ympäri vaan takaisin se marin? Eikö mennä tuossa oikealle, sitten pääsee lyhyt matka tuosta. Joo. Tässä varmaan käsissä. Tästä vasemmalle. Katsotaan 100 metriä. Sää on kyllä ihan hyvää täällä Oulussa tällä hetkellä. Että täällä on joku reilu 20-25 siihen väliin. Pieni vastatuulilansa tuolle. Tai vähän tuuleskelee, en tiedä onko vastatuulistensa. Joo, se tuuli voi olla, että se on hyvä tai huono asia. Jos ei vaan loukkaa ittiä, niin se kai tässä on tärkeintä, että ei paikat revähä ja homma pelittää niiden suhteen hyvin, että lämmitellään hyvin ja katsotaan miten käy. Mehän ollaan aika kilpailuhenkiä sinänsä. Mehän ollaan kilpailtu voimannostossakin aikoinaan aina kahdesta ja niin. Ihan oikeissa kisoissa ja nyt on niinkö tämmönen kisa tulossa, niinku ihan erillinen kisa. Tää on sinänsä mielessä ihan hauskaa ja tämmöstäkin. Meillä ei periaatteessa kummallakaan, me ei voi tietää kumpi voittaa periaatteessa. Niin, periaatteessa, mutta kyllä me kumpikin tietää kumpi se voittaa sitten loppupeleissä, mutta niin, no sehän se lievää. Miksi me lähdetään, kun tämän voitan kumminkin? Niin. Se on tärkeintä, kun täällä ajetaan Oulun keskustassa, niin on niinku se hit the three pointer. Tuolla ajakulma vähän hämää nyt, se oikeastaan aika iso. Että. Niin ja se, että eihän se vaikuta tänne vänkärille näyttää vaan ulkopuoliselle tuolla kellä. Mulla on ajansa takapenkillä, on se kuvaa takapenkkiä. Ei sitä kauluspaitaa. Tuolla on kahvakuulet. Siellä on 12 kilon kahvakuulet aina mukana tuolla. Onko mies valmis? Ihan ok fiilis. Pitää katsoa kumpaan päin me juosta. Täällä vähän tuulee tuolla. Niin on. Joo, kyllä. Lähetäpä kattelemaan mikä siellä on tilanne. On pikku yllätykset tuolla pussissa mulle sitten. Palakinnat. Päätä kumman haluat. Mikä tää? Rainbow Unicorn Pina Colada. Mikä sugar free? Sugar free. On siellä carb free lukki. Sama tämä. Se oli huijaa, siinä on 500 kaloria. Se on fat free, mutta se on carb free. Tärä me näet. Mä oon uskut tosta kokkeja, mä oon ikinä kokkeja. Se lähtee. Jaa. Varmaan tässä päätöstä. 110 lukee tuossa. Ja kato, tossa lukee 100. Oho, kyllä lähellä. Otetaan kato ne viivaa, joka on säkin tuolla. Sitten kyllä mä veikkaan, että kun sä aletaan nyt juoksemaan, niin
Se onkin 98 sekunnin pintaa mennyt. Mitä sä veikkaat? 98 sekuntia? Niin, joku se on mitä se. No mä kyllä veikkaan rehellisesti, jos joku... Eikö, mikä se maailman ennätys? 9. Mikä Suomen ennätys on? En mä tiedä, onko kukaan jos alle 10. En tiedä. Mä veikkaan, että joku 14 ehkä olisi realisti. Sekin on kovaa. Joo, pitää katsoa vähän lämpöä, että saa alla. Tää oikeastaan amatöörit lämmitteli. Kisahevoista ei lämmitteli. Nyt löytyy tää video, mistä me saadaan tää lähtölaukausaika. Suurin piirtein juostaan tästä viivalta jonnekin tonne. Vien kamera tuonne valmiiksi. Että kauan välissä. Se on. Se on kaukana. Kuinka pitkä tää rata on? Se on sitä Cooperitistin samalta. Näemmekö tähän sitä, kumpi on nopeampi? Eli mikä meillä on idea? 100 metrin kisa. 100 metriä. Kuninkuusmatka. Ei yhtään vähempää eikä yhtään enempää. Eli idea on se, että me juossaan 100 metriä kisaa. Laitetaan tähän äänimerkki, milloin lähetään. 100 metriä tuonne. Yhteen suuntaan, vastatuuleen. Kumpi voittaa? Se on voittaja. Eli molemmat ollaan tosi kilpailuhenkiset saa lajissa. Meillä kummallakaan ei ole juoksutausta. Tai onko tämä mahalla jostu kilpaa aikoina tosi paljon? Tää on meillä niinku sillain tatsia tähän hommaan. Mitä kilpaa just? Tämä 3 Cooperia juostu elämän aikana. Yläasteella. Ja niillä on sellainen strategia, että se teippas tuo jalaa. Se esittää loukkaantunutta, että se voi perustella sitä, kun se häviää, että ei kulkenut niin hyvin. Voi viimeistä 10 metriä nilku. Noniin, eli katsotaan vähän outfittiin, millä lähdetään hommaa. Lenkkarit. Skechers. Tää niinku tietää. Sä näkyy, että näillä on niinku tehty töitä. On juostu. Sitten löytyy Endurance sukkaa. Kivipohjetta. Tää on tärkeä hei. Nike Trail. Ei oo track, on trail. Sitten löytyy... Puu! Tsekata. Sitten löytyy hiatopaita. Oakley-lasi. Nike-lippis. Ja aerodynaamisuus tulee lippataakse. Salaisuus tähän mun asuvalinta on se, että on kevyt. Tää on niinku ilmaa tää asia. Tää niinku ei paina mitään. Janille aerodynaamisuus, mulla on ilma. No niin, katsotaanpa outfit Janille outfit-valinta. Okei. Okay. Lähetään alhaalta. Eli maastojuoksukengät. Maastojuoksukengät, joo. Minkä takia maastojuoksu? Pohja. Hyvä pitävyys. Kevyet. Pieni droppi. Aika karheen näköinen pohja. On. Tuo aika... Uskottaa aika voittaja tää. Mikä tää polvituki? Tää ei oo polvittu, on itse asiassa paikka. Pieni tapaturma sattui tuossa. Ei kuvausta yhteydessä vaan aikaisemmin. Niin. Mitä veikkaatte? Onko fake? Mä veikkaan, että on fake. Perusshortsit ja kurehdisortsit. Nyt mä jälkeenpäin vähän mietin, että ottaa vähän lyhkäisemmät. Toisaalta en tiedä. Ehkä voima voittaa. Who knows? Nyt on tämmönen niinkö kysymys tähän väliin, että... Kun pihalla on 25 lämmintä, miksi pitkä hienen paita? Löyty kaapista puhtaana. Tää on kyllä aika hyvä tää niinku pinta. Tää, niinku, se voi olla myös aerodynaamisuus kanssa. Niin, aika hyvä tämmönen niinku... Hyvä niinku... Sliksi pinta. Ei nyt ole lähdetty niinku mukavuus mielessä. Joo. Tää on mukava päällä sitä kaikkea. Sitten lippis. Perusjuoksulippis. Totta kai. Aina juostossa lippa taaksepäin. Lasit. Oakleyt. Hyvällä gripillä. En usko, että lentää mihinkään. Pysyy päässä hyvin. Kuitenkin lenkeillä ei hölysky. Kaikki jees. Salaisuus on totta kai, niin kyllä mulla on täällä nää kengät. Oisko, että nää on semmoset niinku... Lähtee nää. Nyt ymmärrän, että ei huono valinta. Ei yhtään huono valinta. Ei se huono mullakaan. Radalla nähdään, kumpi oikeesti vie tää homma. Joni asuu kyllä vähän liian paljastava mun mielestä tämmöseen juoksemiseen, että... No, show off mies on show off. Laittakaa muuten kommentteihin, mitä veikkaat, että kumpi voittaa. Joni vai Jani? Eli Joni vai Jani? Kommentoikaa, kumpi voittaa. Joo, eli mikä mun voittostrategia on, niin en mä oikein tiedä, että tarviiko mitään strategiaa tähän, koska
vaan vaan parempi. Lihasvoima, lihasnopeus voittaa. Mutta semmoista mä oon tehnyt, että mä oon lukenut Usain Boltin elämänkertakirjaa vähän taustalle. Ja siinä se kertoo, kun se voitti Jeremainen Gonzalesin. Se kertoo sillä, se oli 400 metriä, mutta mä sovellan tää 100 metriä. Eli se voitti sen sillä tavalla, että se lähti alussa hullun kovaa. Se löi ihan jauhopussin sille Jeremainille, jolloin se meni tekniikka sekaisin ja se hävisi. Samaa tekniikalla tänään voitetaan. Eli alakun täysillä, jolloin tekniikka menee sekaisin. Ai mikä mun strategia? Mikä Janin strategia? Se on rehellinen carb loading, eli hiilaritankkaus. Eilen illalla 11 aikaa, niin mä Double Steakhouse aterian kävin Burger Kingistä hakemassa ja vetasin sen naamarin. Ja nyt on aika hyvä fiilis oikeastaan, että tuntuu, että lihakset on täynnä energiaa ja luotto on aika kova kyllä itsensä niin monestikin. Mä oon aina voittanut Joni ihan missä vaan mitä me ollaan tehty, vaan on kyse voimannostosta, opiskelua, ihan mitä vaan, niin mä oon aina ollut parempi. Mä tiedän, että Joni kuuntelee sitä sattuu tuolla taustalla tähän sanaan. Täytyy sanoa se, että mulla on ollut sellainen strategia enemmänkin, että tänä aamuna en ole syönyt mitään, mutta on kahvia juonut, kato. Kaikki paino pois. Ylimääräinen paino, se ratkaisee näin lyhyellä matkalla se paino paljon. Mä en tiedä kuinka monta laihaa pikajuoksia, eikö? Niin, onko se monta laihaa pikajuoksia nähnyt? Musta tuntuu Usain Bolttikin ja näin, ne on aika könttejä, että passaa löytyy. No, saa sitä vittuilla. Jätänpä sitten tällä maaliviivalla kumpi se vittuille. Mut tää on hyvä. Se on semmonen plus 20 astetta varmaan. 22. Mutta vitsit siksi, kannattaa oikeesti lämmitellä ennen tämmöstä huippusuoritusta. Ja voi käydä huono sit. Huonosti kun ei tottunut tämmöseen hommaan, niin en tiedä, mutta nyt on lähtöviivalla kameraa veity tonne jo. Mua vähän jännittää ainakin itse. Miten sä käy? Mä just tuossa, että heidän mä oikeesti täysin näitä homma. Mä en tiedä, varmaan. Muistinko mä panna päälle sen kameran? No niin, kello on 11.24 ja nyt totuuden hetki. Nyt nähdään kumpi on mies. Ja tää vaan pikkuvelleen saumaa tää lopuus, että en mä usko, että se niinku sun alku aika huono. Tavallaan, että se lähti alussa hullun kovaa. Tarpeeksi nopea itseä pystyasentoon juoksemaan. Katsotaanpa kamerassa kauan meni. Joo. Mikä on fiilis? Tuntuu sillä, että tää hyvin yritti niinku paukkuja loppuun asti, mutta en mä kuvittu, että se on nopeampi kauhti. Niin kuin normaalia, mutta no ihan oikeesti kramppia. Tiiä. Tää on se tälleen näin. Tääpä se syksyllä maratoni kumpi on parempi. Voittaja ei saa. Noniin, kumma sä haluat? No tää on vaikka näin. Kun palaakkarit sä. Vähän Jonne pala. Bang. Joo. Oli semmonen. Semmonen juoksu. Joo, se oli ihan hyvä. Vahva ala, kun sulla oli vahvempi ala, kun täytyy myöntää. Mutta on sulla enemmän jerkkuja jalossa, kun se on räjähtetty parempi. Täytyykö sekin myöntää? Se vähän jäi sun mielestä vähän. No on sanottu, että aika täysillä vettiin sen niinku alun. Mutta se mä olen huomassa, että jäämää. Mä mietin, että mitä tää tapahtuu? Hei tässä kisaa. Se oli henkisesti liian, se mun strategia ei toiminut. Se oli henkisesti raskas, kun sä sait, mä näin sun selän vaan. Ja se oli, mä murruin täysin. No, onneksi mä olin harjoitellut se starttivideo aika monesti ulkoa, niin laskin siitä. Säkin huomaa se, että 4-5 kiloa kehon paino, että jos tekin katsotte ja mietit, että ei ole nopeaa painavempia, no niin. Ei vie paikkaansa. No. Piste ja kääntä. Lohikäärme, hedelmä ja mansikanmakuinen. Aivan hirveetä juoma. Kyllä olisi meikkiissä ollut paljon parempi. Tekä tää joku muotijuoma. Tän päästä. Totta on leuo, että oskapaa vielä, mutta kun saa nää Suomi-festivaalit saa Oulussa, niin ei pysty kuvaamaan. Mutta joo, se oli semmonen, että se
Tällä hetkellä, miten Jani on reenannut tällä hetkellä? Niinku for real. Minkälaista reeniä? Mä oikeastaan kerta pari viikkoa salia voimapainotteista on ollut varmaan viimeiset vuosi. Vähän vähemmän salia kuin normaalisti. Ja sitten on ollut, no juostua on tullut pitkää matkaa. Noin 3-4 kertaa viikossa ja kuntoilupuistoja tulee joskus käytyä, mutta ja pyöräiltyä pitempään matkaa satunnaisesti kerran maks viikossa, muutaman kerran kuukausi ehkä pyöräilenkin. Joo, aika samaa mulla periaatteessa. Mulla on semmonen 4 punttia viikkoon, sitä voimapainotteista punttia. Sitten on triathlon treenejä, pyöräily, juoksu tai uinti 1-2 viikkoa ollut, että vähän tommosta semmoista settiä ollut mulla. Meillä on maratoni tarkoitus juosta tuossa syyskuun 25. päivä täällä Oulussa. Ja... joo, eli maratonikin on siellä tulossa, että saa nähdä miten se käy. Sitä voitaisiin tehdä kans semmonen yhteinen video sitten maratonista, että miten käy. Miten siihen on valmistauduttu ja mitkä oli tulokset. Ja... tavoite on varmaan ottaa tällä samalla stadionilla, tehdään se loppuu se maratoni sitten varmaan. Ja... vetääkö samaa matkaa kuin maratonia, katsotaan sitten maalisuoralla kumpi on viimeisellä kierroksella jerkkua enemmän jaloissa. Joo, katsotaan. Kyllä se tavoite on, että kyllä mä sen 3 tuntia 45 minuuttia uskallan. Aika kovaa. En tiedä, se on nyt vähän jäänyt tuo reenit vähän. Ei ole niin oikein onnistunut maratonia. Niin se on paha juosta alle 4 tuntia, se ei juokse ollenkaan. Että sitä kannattaisi niinku harjoitellakin sitä juoksua. Usko on kovaa, että sinä mutta toista, niin. Eikö ne sano, että lihakset kasvaa, kun katsoo YouTube-videota, kuvittelee treenaa, niin... niin. Tekniikkahan se on maratonin loppupeleissä, ei se muuta ole. Se on se juoksuasennon, kun saa kuntoon, niin kyllä se tulee sitten tälle 4 tuntia. Ei siinä muu, että jos vaan paikat kestää sen juoston loppuun asti, niin sitten se tulee. Mutta pitää sähköä jotakin liikkuja vielä tehdä, mutta kuvataan tarkemmin, miten me valmistauduttiin ja mitkä on... ja miten päädyttiin mihin tuloksiin. Mutta se jälkeen, maratonin jälkeen, niin... punttihommat taas kiinnostaa sen verran, että tässä alkaa käydä. Alkaa voimailua taas kokeilla? Se voi, en mä tiedä voiman nostoa, mutta ehkä monipuolisempaa semmoista voimahommaa että, ja treeniä. Että ei mitään lihaspumppailu, ne on ihan semmoiset, että ei semmoista kiinnosta. Joku kisaa pitää olla kyllä. Joo. Mutta jes, kiitos videon katsomisesta. Me voin tehdä tätä videota jatkossa. Jos tykkäsit, pistä peukkua ylös. Jos et tykännyt, niin pistä peukkua alas sitten. Voit laittaa kommentteihin, minkälaisia videoita haluat nähdä jatkossa meiltä. Me voidaan tehdä tämmöisiä kisailuja tai jotakin ihan muuta 200 videoita, joilla mietitään asioita. Niin pistä kommentteihin, minkälaista haluat nähdä, niin mehän toteutetaan ne videot sitten. Muista, kirittaan motivaatio synny tekemistä, motivaatio ei synny itsestä. Motivaatio ei synny siitä, että sä kerät sohvan puheilla ja odotat sen tapahtuvan, vaan se syntyy siitä, että sä alat tekemään hommia ja sitten se lähtee. Ei muuta kuin ensi videoon.